Ja hyvää huomenta päivää kaikille linjoilla oleville. Ja tervetuloa tähän matkawebinaariin yhdessä Kristiina Kruisesin kanssa. Tänään meillä lauteilla on Birte Suni Kristiina Kruisesilta ja aiheena meillä on 2 upeaa matkaa, jotka meillä tälle keväälle ovat. Pidemmittä puheitta, tosiaan mä olen Petri Rytkönen, viestintäpäällikkö Senioriliitosta, joten pidemmittä puheitta. Ole hyvä Birte, floor is yours. No niin, hyvää huomenta kaikille täältä Kotkasta. Niin kuin Petri tuossa mainitsi, niin mun nimi on Birte Suni ja toimin Kristiina Kruisesilla tuotantojohtajana ja olen työskennellyt täällä vuodesta 2017, että mulla on ollut ilo tehdä jo jokunen vuosi näitä erilaisia matkoja tälle Kristiinan yhteismatkoille, miten me nykyään itseämme nimitämme. Pistän tuosta teille tämän pienen PowerPoint-esityksen jakoon ja katsellaan vähän sitten, että ketä me ollaan ja mitä me oikein touhutaan. Eli niin kuin tuossa kuvan alareunassa näkyy, niin siinä oikeastaan ne 2 keskeistä elementtiä, jotka liittyy tähän meidän tekemiseen. Että teidän ikäisiä ihmisiä viedään maailmalle ja usein näihin matkoihin liittyy vesielementti, eli ollaan joko merellä tai joella. Meillä on ensi vuonna ilo viettää 40-vuotisjuhlapäivää, eli yritys on tosiaan perustettu 14. helmikuuta vuonna 1985. Ja moni varmasti muistaa meidät tuolta menneiltä vuosilta niistä omista laivoista ja joku teistä on jopa saattanut olla mukanakin silloin meidän omien laivojen aikaan, mutta nyt jo toistakymmentä vuotta ollaan myöskin tehty työtä niin, että toimitaan matkan järjestäjänä ja tuolla maailman merillä ja erilaisissa kohteissa meidät toki vieläkin muistetaan niistä omista laivoista, mutta ehkä perinteiseen suomalaiseen matkanjärjestäjään tai perinteisestä suomalaisesta matkanjärjestäjästä poiketen, niin meidät tunnetaan tosi hyvin tuo kansainvälisillä vesillä, koska ne hurmaavat omat alukset on ollut siellä satamissa tuttuja. Sen lisäksi, että me tehdään teidän tyyppisille asiakkaille matkoja, niin me tehdään toki monenlaisia erilaisia räätälöityjä matkoja, muun muassa esimerkiksi messumatkoja. Tässä on ollut toissa viikolla Saksassa ihan ammattiperusteista messumatkaa jalkapallopeleihin. Periaatteessa tänä päivänä meitä lähestytään mitä erilaisimmilla toiveilla. Meidän ydinosaamista on tosi huolellisesti suunnitellut matkat. Voisin sanoa, että jos emme ole itse käyneet jossain paikassa, niin meillä on erittäin hyvä ja luotettava yhteistyökumppani paikan päällä, joka sitten varmistaa sen, että takuu varmasti pystytään tarjoamaan semmoinen tasokas matka, joka sitten täyttää juuri sen asiakkaan tai asiakasryhmän tarpeet. Ja aina lähdetään siitä, että joko meillä on räätälöity matka niin, että se on meidän omaa tuotantoa ja myydään se itse, tai sitten meillä on ryhmä, jolla on tietynlaiset tarpeet ja lähdetään siitä sitten liikkeelle. Pääpaino toki on risteilyissä ja erityisesti tänä päivänä jokiristeilyssä, mutta meillä on myös meriristeilyjä. Ihan voin sanoa, että melkein maailman jokaiseen kolkkaan. Et nyt justiinsa tässä muutama päivä sitten porukka palasi Antarktikselta ja tällä hetkellä esimerkiksi yksi ryhmä on siirtymässä Seychelleiltä Dubaihin. Et kyllä monipuolista tarjontaa ja kaikki tietysti nämä lähimeret on tuttuja ja pyritään siihen, että meillä on hyvin monipuolinen tarjonta, jossa on sitten monenlaiseen matkailijamakuun tarjontaa ja sitten myöskin monipuolisesti niin, että useat meidän asiakkaat matkustaa meidän kanssa monta vuotta. Mutta yksi tärkeä asia, mitä aina mietitään, että meillä on tietyllä tavalla myöskin huomioituna se, että meillä on siellä rentoa lomailua, on historiaa, kulttuuria, on kulinarismia ja joitakin matkoja pystyy myös ihan valitsemaan silleen, että haluan ehdottomasti pelkkää rentoa lomailua, niin pystyy valitsemaan sellaisen matkan, kun sitten taas ehkä se, joka on kiinnostuneempi syvällisestä kulttuuritiedosta, niin saa sitten pikkasen enemmän sinne ohjelmasisältöä
omaan matkaansa. Me ollaan tietysti tunnettu myös siitä, että me tehdään hyvää jälkeä. Meidän asiakkaat on tosi tyytyväisiä ja se, joka on kerran meidän matkaan lähtenyt, niin yleensä palaa sitten useamman kerran. Mutta ei vaan ne hyvin suunnitellut matkat, vaan meillä on monta mainiota matkanjohtajaa ja usein meille tulee puheluita tänne toimistolle, että hei, että kuka tälle matkalle on lähdössä matkanjohtajaksi tai jos saan toivoisin, että tämmöinen matka järjestettäisiin ja tämä henkilö lähtee sinne matkanjohtajaksi. Että se on mun mielestä niin kuin osoitus siitä, että ei vaan täällä maissa, vaan myöskin siellä matkoilla on hyvin sitoutunutta väkeä sitten huolehtimassa siitä, että matkustajat viihtyy. Meille on tärkeää tietysti kaikilla tasoilla, että hommat hoituu hyvin ja myöskin luotettavasti ja niin, että meillä on tietty laatutaso ja me ollaan itse asiassa ensimmäinen suomalainen matkanjärjestäjä, siis perheomisteinen matkanjärjestäjä, kotimainen matkanjärjestäjä, joka on ollut kansainvälisesti laatusertifioitu. Eli meillä on tämmöinen Travel Life-sertifikaatti, joka varmistaa sen, että meillä on kaikki tehty ei vain huolella ja hyvin, vaan myöskin mahdollisimman oikein. No sitten Kristiina ja Senioriliitto on tehnyt tässä jo muutaman vuoden yhteistä matkaa ja tällä yhteistyöllä pyritään tietysti siihen, että järjestetään sellaisia matkoja, jotka on yhteistyössä mietitty, että ne soveltuu hyvin Senioriliiton jäsenille. Ja sitten tietysti etuna se on, että Senioriliiton jäsenet voi näille matkoille lähtiessään tietyllä tavalla olettaa, että tapaa kaltaisiaan ihmisiä ja Senioriliiton jäsenten kanssa pääsee sitten jakamaan niitä kokemuksia. Ja Petri tuossa mainitsikin, että tänään puhutaan näistä kevään matkoista ja tässä on nyt sitten muutama matka, jota pääsen teille tänään esittelemään, mutta toki kannattaa sitten jatkossakin pysyä aina kuulolla, että mitä meillä mahdollisesti on tarjolla. Ensimmäinen matka, sinne ilmoittautumisessa alkaa olla jo vähän kiire, eli viikonlopun yli kerkeä kyllä vielä miettimään, mutta maanantaina viimeistään 4 mennessä pitäisi sitten olla meille ilmoittautunut tälle matkalle ja tässä on kyse Saksan lennottomasta matkasta, eli laivalla mennään Vuosaaren satamasta Travemündeen ja siellä tehdään pienimuotoinen kiertomatka, eli suunnataan sinne Magdeburgin suuntaan alas vähän etelämpään ja entisen Itä-Saksan alueelle ja sitten tehdään pieni kiepautus. Mutta tämän matkan teemana on linnat ja viinit. Kerrassaan mainio matka, joka meillä on myöskin kertaalleen aikaisemmin testattu ja hyväksi todettu ja sitten Senioriliiton toimesta todettu sellaiseksi matkaksi, joka jäsenille soveltuisi. Ja tänne on jo lähdössäkin aikamoinen porukka, mutta siellä on vielä joitakin hyttejä ja huoneita vapaana, että jos joku tälle matkalle haluaa lähteä, niin ei muuta kuin tervetuloa. Tosiaan verkkosivuilta löytyy tarkemmin se ohjelma, mutta lähtö on niin, että se olisi 26.3. tämä paluu sitten aprillipäivänä. Ja tässä on ehkä semmoinen ominaispiirre, että mennen ja tullen pääsee takuu varmasti rentoutumaan, koska siellä ollaan Finnlinesin laivalla hyvien ruokapatojen äärellä ja tehdään toi merimatka, että siinä pääsee sekä ennen kiertomatkan alkua, joka on sitten kovastikin kulttuurisisältöinen, niin rentoutumaan ja sitten vielä palatessa ennen kotiin paluuta pääsee ottamaan pienet huilit. Mutta sitten ehkä siihen suurempaan agendaan, jossa sitten riittää pikkasen enemmän mietintäaikaa, on tämä 3.5. eli toukokuun alussa oleva ihan Senioriliitollekin räätälöity, mutta meillä jo useaan kertaan toteutettu rannikkoristeily Kroatiassa, eli hypellään siellä Adrianmeren saaristossa. Tämä on tämmöinen pikkuinen varaslähtö kesään. Toukokuun alussahan tuolla alueella saattaa olla jo toistakymmentä astetta, eli ihan meidän kesäkuinen keli. Ja matkaa tehdään tuommoisella noin 40-paikkaisella pienellä aluksella, jossa sitten pääsee majoittumaan oikein mukavasti hyteissä, mutta siellä on hyvin intiimi tämmöinen pienen aluksen tunnelma. Ja
matka toteutuu niin, että se menee pitkin rannikkoa, mutta pysähtyy sitten myöskin siellä saarissa joissakin kohdin. Ja lentomatkat on Splitiin, josta sitten matka alkaa kohti Makarskaa rannikkoa ja sitten käydään tosiaan, niin kuin sanoin, niin siellä saaristossa. Ja keräsin tähän nyt vähän sellaista kuvamateriaalia, että saatte pientä vaikutelmaa siitä, millaista siellä laivalla on olla ja millaisista kohteista on kyse. Eli niin kuin mainitsin, hurmaava pieni alus, Dream nimeltään, eli unelmalla pääsee matkaamaan, ja siellä on 38 matkustajalle tilaa, ja tälle matkalle löytyy vielä nyt sit kaikista hyttikategorioista tilaa. Ja tuossa näkyy nyt sit oikeastaan hytit on hyvin mukavasti varusteltu ja siellä on mukava ulko- ja sisälounge. Laivan kannella pääsee oleilemaan ja tuossa oikealla alakulmassa olevassa kuvassa näkyykin, että siellä on myös tämmöinen uima, niin sanottu tommonen, mikä ton kansi, josta pääsee sitten uimapysähdysten aikana, jos sää sallii, niin uiskantelemaan. Jokaisessa hytissä on tietysti omat kylppärit ja muutenkin niin kuin hyvin varusteltuna, mutta myöskin jos sattuu niin, että on tosi lämmin, niin siellä on tämmöinen ilmalämpöpumppu, joka pitää sitten hytin kyllä viileänä. Laivassa on hyvin kotoisa tunnelma, eli kiireettömyyttä, tämmöistä perheen ylläpitämän laivan tunnelmaa, jossa sitten tuommoisessa pienessä salongissa, niin kuin yläoikealla näkyy, niin syödään aamiaiset ja lounaat. Ja nämä laivat on yleensä niin, että siellä on suurin osa henkilökunnasta yhtä samaa perhettä. Eli tuossa alaoikealla näkyvässä kuvassa taitaa olla toisen sukupolven kapteeni, eli perheen poika, joka nykyisin hallitsee laivaa, ja veikkaisin, että tuo daami tuossa on hänen äitinsä, ja he on saaneet jonkun kunniamaininnan. Siellä laivassa sitten myöskin baari sijaitsee tämän niin sanotun ravintolasalin yhteydessä, ja sieltä tosiaan pitkin päivää voi sitten käydä hakemassa pikkubaarista mieleisiä juomia. Laitoin tuohon myöskin tuommoisen kuvan tuosta ruokasalin perältä olevasta porraskäytävästä, että siellä pääsee hyvin mukavasti liikkumaan siellä laivan sisällä. Lyhyet on välimatkat ja kätevästi niin kuin hyttikansilta pääsee sitten myöskin tuonne ruokailutiloihin. Se, miksi tämä matka on valittu teille tehtäväksi toukokuun alussa, niin on se, että kaikki on kuullut, miten nämä suosituimmat rantalomakohteet ja suosituimmat Euroopan käyntikohteet on aika ruuhkaisia, ja erityisesti kuumana kesäaikana niin välttämättä se vierailu ei siellä kohteessa ole niin miellyttävä, niin toukokuun alku on kerrassaan mainio aika käydä esimerkiksi Dubrovnikin keskustassa. Siellä ihan takuuvarmasti on ruuhkattomampaa kuin kesä, heinä, elokuussa, ja oikeasti niihin kohteisiin pääsee tutustumaan vähän paremmin. Ja sitten tietysti se, että lämpötila on useimmiten miellyttävä, ei liian kuuma, jolloin siellä käyntikohteessa käymisestä voi oikeasti nauttia. Ja tässä on muun muassa, tässä kuvassa on Mljetin saari, joka sisältyy myöskin yhtenä käyntikohteena. Että sinne mennään sellaisella pienellä veneellä ja siellä pääsee tutustumaan tuommoiseen pieneen luostariin. Siellä on myöskin kahvila ja se on hyvin kiva paikka tämmöiselle pienelle päiväretkelle kansallispuistoaluetta. Ja tuossa pientä kuvaa rannikkoalueesta. Venehän liikkuu siellä tai laiva liikkuu siellä ihan rannikon tuntumassa, eli useimmiten, vaikkei nyt olisi ihan tuuleton sää, niin siinä pienessäkään laivassa ei voimakkaasti sääolosuhteiden vaihtelut. Totta kai se pikkasen tuntuu, kun merellä ollaan, mutta kun tämä reitti kulkee siellä saarien välissä lähellä rannikkoa, niin aika miellyttävää matkantekoa. Tälle matkalle lähtee mukaan Sasu Honka, ja Sasu on
tätä matkaa tehnyt useamman kerran ja tuntee nämä paikat kuin omat taskunsa. Ja Sasusta sen verran, että hän on tosiaan tämmöinen, niin kuin kuvastakin näkyy, hyvin ystävällinen, hieman tämmöinen karhumainen tyyppi, jolla on kyllä niin kuin hellä huoma ihan varmasti monenlaisille matkan tekijöille. Eli hoitaa hommansa kyllä tilanteessa kuin tilanteessa hyvin mallikkaasti. Nyt jättäisin sitten mahdollisuuden kysymyksille, jos teillä on tullut nyt tässä kohtaa jotakin mieleen. No, kysymyksenä täältä nousee sellainen, että miten tuolle Kroatian matkalle mennään ja miten paljon matkatavaraa saa yleensä matkoilla olla mukana? Joo, eli ruumaan saa, matkalaukun ja käsimatkatavaran saa mukaan, eli nyt sitten nämä on Finnairin lennot, niin lentokoneeseen saa 8-kilosen matkalaukun ja ruumaan saa pakattua 23 kilon matkalaukun. Ja matka alkaa niin, että annettuna aikana, eli noin kuukautta ennen matkaa annetaan meiltä lähtee tämmöinen sähköposti kaikille osallistujille, jossa kerrotaan, että mihin aikaan matkanjohtaja voi tavata lentokentällä halutessaan. Eli hän odottaa siellä lähtöselvitysalueella tai sitten voi mennä ihan omatoimisesti. Ja lennolle voi tsekata itse itsensä ennakkoon tai sitten siellä kentällä lähtiessä. Ja sitten tarvittaessa mennään ihan turvatarkastuksesta matkanjohtajan johdolla läpi tai sitten voi mennä omatoimisesti ja tavata siellä lähtöportilla. Ja kun päästään kohteeseen perille, niin siellä on sitten linja-auto odottamassa Splitin kentällä ja Splitin kentässähän on se mukava puoli, että se on tosi pieni. Joten siellä päässä ei ole pitkiä kävelymatkoja eikä tarvitse miettiä sitä, että mistä sen bussin löytyy. Että siellä on se matkanjohtaja sitten kaverina saattamassa ihan linja-autoon asti. Nyt minun pitää oikein vielä tarkistaa, että tällä matkalla, kun lento saapuu noin kello 11 Splitiin, niin kuljetus on suoraan satamaan ja sitten noustaan laivaan siellä päässä. Noin, ja sitten seuraava kysymys koskettaakin sitten ruokaa ja juomaa. Meillähän perinteisesti seniorit meidän matkoilla tykkäävät hyvästä ruoasta ja juomasta. Miten ruokailusta voi tällä matkalla sitten kertoa ja sitten mahdollisuuksista käydä tutustumaan vaikkapa sitten satamassa läheisiin ravintoloihin? Joo, no tämä on itse asiassa varsin oiva matkustusmuoto siinä mielessä, että pääsee oikeasti niihin paikallisiin ravintoloihinkin tutustumaan. Että tähän risteilyyn kuuluu aamiaiset ja lounaat laivalla, ja nehän on myöskin paikallisen keittiön tekemisiä, paikallisista aineksista valmistettuja. Mutta sitten iltaisin laiva on satamassa, ja iltaisin jokainen voi sitten omavalintaisesti valita sellaisen ravintolan kuin itse haluaa, ja nämä satamat, missä tämä laiva yöpyy, niin on sellaisia, että siellä on useita vaihtoehtoja, joista valita, ja siellä laivalla meillä on olemassa risteilypäällikkö ja sitten meidän matkanjohtaja, niin he osaa kyllä sitten neuvoa aina, että minne kannattaa mennä. Ja nämä kohteet on myöskin sellaisia, että ei tarvitse huolehtia, etteikö sitä ruokapaikkaa löytyisi tai etteikö ruokapaikkaan mahtuisi erityisesti tälle toukokuussa, että se niin kuin ei tule olemaan ongelma. Laivalla sitten alkoholijuomat ei sisälly matkan hintaan, mutta tuossa mainitsinkin aikaisemmin, että siellä on pikkuinen baari, ja sieltä baarista saa sitten ihan ympäri vuorokauden mielensä mukaisia juomia, että olutta ja drinkkejä löytyy ihan monenlaista mahdollisuutta, viinit löytyy sieltä laivalta. Noin, kuulostaa erittäin hyvältä. Miten sitten tuossa, kun laiva kiertää tuolla eri paikkoja, niin mitä voit siitä kertoa sitten, että minkälaisissa kohteissa sitten pääsee vierailemaan ja pääseekö laivalta vaikka hyppäämään uimaan?
No kyllä, eli tässä tosiaan matkaa tehdään aina käytännössä aamupäivisin niin, että sitten ennen seuraavaan satamaan saapumista niin pysähdytään pienelle uimapysähdykselle sään salliessa. Eli tietysti pitää olla se varaus, että jos on viileää, niin sitten ajellaan suoraan satamaan, mutta siis tällä matkalla ensimmäinen satama on Makarska, joka on tämmöinen hyvin eläväinen, siellä on kiva rantapulevardi ja siellä pääsee, meillä on siis kohteissa aina opastettu kierros, että pääsee tavallaan pienellä alkuopastuksella alkuun ja siellä on ihan paikallinen opas, joka sitten johdattaa siihen, että missä ollaan ja kertoo vähän alueen historiasta ja kulttuurista. No Makarskasta tämä jatkuu Mlietiin, eli sen Mlietin saaren kuva olikin siellä ja tämä on tämmöinen kansallispuisto, jossa sitten pääsee tutustumaan vähän, että siellä on myös tämmöistä pyöräily- ja ulkoilumahdollisuutta, mutta mun mielestä ehkä mielenkiintoisen on se pieni veneretki, jolla mennään sitten sinne pienelle luostarisaarelle. Sitten matka jatkuu Dubrovnikiin, jossa sitten päivän retki alkaa tämmöisellä, nyt multa hävisi suomalainen sana, cable car, mikä tämä on, vaijeri, tämmöinen mikä menee sinne vuorelle, niin ensin mennään katselemaan maisemia ja sitten tulee pieni opastettu kierros myöskin sinne ja sitten siellä voi omatoimisesti toki viettää aikaa Dubrovnikin vanhassa kaupungissa. Ja Dubrovnikista sitten matka jatkuu Trstenikiin, jossa sitten pääsee lisämaksulliselle retkelle tämmöiselle kyläillalliselle. Ja varmistelin tuossa vielä matkanjohtajalta, kun en ole itse siellä käynyt, että mitä mieltä hän on siitä kyläillallisesta, niin sanoi, että se on kerrassaan mainio, että siellä on, niin kuin pääsee oikeasti maistelemaan niitä paikallisia makuja. Ja sitten sieltä matka jatkuu seuraavaksi päiväksi Korčulaan, josta Sasu mainitsi, että se on ihan hänen lempipaikkaansa maailmassa. Tosi kaunis pikkuinen kaupunki, jossa sitten myöskin tietysti aloitetaan päivä opastetulla kierroksella. Ja sieltä sitten mennään vielä tuonne Vaariin, jossa myöskin opastetulla kaupunkikävelyllä päästään sitten alkuun ja sitten siellä pystyy viettämään myöskin omatoimisesti. Et se on varmaan ehkä niin kuin paikkana myöskin semmoinen, joka on monelle suomalaiselle nimenä tuttu. Ja sitten viimeisenä päivänä siirrytään takaisin Splitiin ja sieltä sitten paluulento Suomeen, mutta ennen kuin lähdetään paluulennolle, joka on silloin päivällä, niin tehdään niin kuin edellisenä päivänä pieni kävelykierros ja se on myöskin hyvin mielenkiintoisella paikalla itse asiassa se satama, että siitä vaan tien yli mennään, niin päästään sinne vanhan kaupungin muureille. Oikeastaan tämä on semmoinen niin kuin, nopea syväsukellus tähän Adrianmeren rannikkoon siellä Kroatian puolella, joka tarjoaa monenlaisia kohteita ja mun mielestä se suuri lisäarvo tässä on myöskin, että aina on ne opastetut kierrokset, että vähän kuulee enemmän kuin se tavallinen turisti, joka vaan menee käymään niissä kohteissa ja toimii pelkästään omatoimisesti. Tämä kuulostaa aivan erinomaisen mukavalta ja hienolta matkalta ja kyllähän sitä pitää sanoa, että tuo kroatialainen kulttuuri ja ruokakulttuuri on aivan mahtavia siellä kun on käynyt. Yksi kysymys tuli vielä koskien sitten kun laiva siellä merellä liikkuu, että minkälaista merenkäyntiä siellä yleensä on ollut ja miten se reitti on valittu, että onko siellä kovin tyrskyjä vai onko rauhaisaa ja tyyntä? No toivotaan tietysti aina pelkästään tyyniä vesiä, mutta on mahdollista tietysti tuulisella säällä, että laiva hieman keikkuu, mutta tosiaan laiva kulkee niin lähellä rannikkoa ja noiden rannikon ja saarten välissä, että missään tapauksessa mitään pahaa merenkäyttöä ei tämän tyyppisellä matkalla
tule, mutta en pysty 100% lupaamaan, ettei minkäänlaista keikutusta olisi. Ja tietysti kun on suhteellisen pienestä aluksesta kyse, niin kyllä se saattaa sitten, jos meri sille päälle sattuu, niin pikkasen tuntua, mutta missään tapauksessa sitten, jos on oikein kovaa keliä, niin sitten muutetaan vähän reittisuunnitelmia niin, että mahdollisimman vähillä keinutuksilla päästään etenemään. Tämä on vallan mainio ja hyvä huomio, sillä kaikilla matkoillahan on aina mahdollista, että saa aiheuttaa omia murheitansa ja sitten suunnitelmissa joustetaan ja pyritään pitämään huolta siitä, että matkustaja saa mahdollisimman hyvän kokemuksen. Että ei huolta sen puoleen, että kaikki nämä Senioriliiton matkoja järjestävät tahot niin ovat aina vastuullisesti hoitaneet hommat ja pitää myöskin muistaa, että matkalla on mukana suomenkielinen matkanjohtaja, joten hänen voi aina tukeutua, että Kristiinan matkoja voin itsekin kehua, joilla mukana olen ollut Senioriliiton edustajana, niin matkanjohtajat ovat aivan valtavan upeita ja mahdottoman hyviä seuraihmisiä pitää sanoa myöskin, että heidän kanssaan kyllä juttu lentää, olipa matkalla sitten tuolla Adrian merellä tai sitten Rooroon matkalla Saksaa, että kummallakin matkalla oppaat ovat varsin mainiot. Et lämmin suositus näiden osalta. No sitten tuolta oli tullut yksi kysymys tosiaan myöskin liittyen näihin allergia-asioihin, niin missä vaiheessa ja milloin olisi hyvä sitten allergiat tai muut mahdolliset matkaan liittyvät asiat ilmoittaa matkatoimistolle? Joo, mielellään mahdollisimman hyvissä ajoin, eli siinä vaiheessa, kun matkaa varaa. Ja meille jos soittaa, niin toki siinä puhelimessa, mutta myöskin meidän nettivarauksessa pystyy sitten jo ilmoittamaan ne omat ruoka-aineallergiat tai muut rajoitteet, jotka sitten on hyvä huomioida tämän matkan mahdollisimman sujuvan toteuttamisen kannalta. Et mitä aikaisemmassa vaiheessa, niin sen parempi, mutta ei myöskään hätää, jos se tulee viikkoa ennen matkaa mieleen, että apua, nyt se mun keliakia jäi ilmoittamatta, niin se ehtii kyllä vielä sitten siinäkin vaiheessa tekemään. Noin. Sitten yksi kysymys tuli siitä, että minkälaista varustetta pitäisi matkalle ottaa, että onko sitten hyvät kävelykengät vai vaelluskengät tarpeen ja tarvitseeko minkälaista sitten iltasella, pitääkö olla vähän topakampaa takkia vai riittääkö kevyempi varustus? Joo, näissä matkoissa on se etu mun mielestä, että kovin hienoja vaatteita ei tarvitse, eli rento arkinen pukeutuminen riittää varsin hyvin kummallekin näistä matkoista, että ei tarvitse siinä mielessä miettiä, että pitääkö se smokki tai frakki tai iltapuku kaivaa niin kuin ehkä joillakin risteilyvarustamoilla, mutta sitten hyvät kävelykengäthän on kaiken A ja O, et ennemmin hyvin mukavat kengät mukana, koska sit päivästä tulee paljon mukavempi, mutta vaelluskenkiä ei tarvitse, että niin kuin raskasta reittiä tai raskasta maastoa ei ole. Että mun mielestä niin kuin hyvät kevyet parit tennarit, niin niillä pärjää varsin mainiosti näillä matkoilla. Ja kyllä melkein suosittelisin, että kun keväällä ollaan liikenteessä, niin joku neulepaita, villapaita tai kevytuntuva takki on aina hyvä olla matkassa, kun sääolosuhteista ei valitettavasti tänä päivänä pysty sanomaan, että se varmaan kaikki, jotka katsoo tällä hetkellä ikkunasta ulos, niin toteaa, että säät eivät ole sellaisia kuin ennen, että mielellään joku kerrospukeutumiseen tavallaan tai kerrospukeutumisen väline sinne mukaan, mutta sitten taas toisaalta myöskin riittävän kevyttä, että jos se lämmin keli siellä yllättää, niin sitten ei niin kuin ole hätää kärsimässä liian lämpöisten vehkeiden kanssa. Erinomaisen hyviä huomioita. Enempää kysymyksiä tähän aiheeseen ei ole nyt tullut, joten
Kysynpä sinulta, että onko sulla vielä tähän loppuun jotain kerrottavia tai terveisiä näitä matkoja koskien. Tosiaan se Joo. meidän Rooroo-matka, niin siinä on aikaa varata siihen maanantaihin 10.2. kello 16 saakka, eli siinä kannattaa hyvää vauhtia varauksia tehdä. Ja sitten, miten tämän meidän Adrianmeren matkan osalta? No, näytäpä tuon seuraavan kalvon. Eli nyt jos helmikuussa tekee tätä matkaa, toki voi tässä kerkeä nyt jo miettimään vähän pidempään, ja laitoin tuohon vielä nuo hintatiedotkin tuolta nettisivuilta ja mitä siihen sisältyy, että se pitää huomioida, että tähän hintaan sisältyy siis lennot, kaikki kuljetukset, kaikki ne matkaohjelmassa mainitut retket, risteily, 2 ruokailua päivässä, eli puolihoito buffet-aamiaisineen ja kotiruokatyyppinen lounas. Ja sitten siellä on 1 kapteenin illallinen, mutta ei niitä alkoholijuomia. Ja nyt helmikuussa kun varaa, niin saa 100 euron alennuksen per henkilö. Et sinällään kannattaa olla nopsasti liikkeelle, ja sittenhän tämä toimii sillä periaatteella, että kun laiva on täys, niin sit se on täys. Et siellä nyt vielä on hyvin vapaata hyttikapasiteettia, mutta joskushan sitten tämmöinen pikkuinen laiva menee muutamassa päivässäkin täyteen, kun ihmiset innostuu varailemaan. Mutta oikeastaan tämän enempää mulla ei ole tästä jaettavaa, että mielellään ja laitetaan sitten tuohon sähköpostiin vielä tietysti nämä matkojen linkit, että sieltä löytyy, ja meillä matkoja voi varata ihan vielä, että voi kysyä lisätietoja meidän asiakaspalvelusta maanantaista perjantaihin 10 ja 4 välillä iltapäivällä tuosta puhelinnumerosta tai sitten laittamalla sähköpostia, ja tietysti meidän nettivaraus on auki 24/7, että sieltä voi varata sitten ihan milloin vaan, mutta tosiaan, että jos tulee jotakin kysyttävää, niin asiakaspalvelussa meidän täällä Kotkassa istuvat asiakaspalvelijat osaa kyllä hyvin sitten kertoa lisää, jos joku asia tulee myöhemminkin mieleen, että enpäs nyt sitä tajunnutkaan tuossa webinaarin aikana kysästä. Vielä yksi kysymys täältä tuli ja koskettaa sitä, että kuinka paljon on 1 hengen hyttejä? No nyt tässä tämän 3.5. lähdön osalta niin pystytään vähän joustavasti toimimaan, että käytännössähän varustamot jonkun verran rajoittaa niitä 1 hengen hyttejä, mutta kun tämä laiva on meidän käytössä pelkästään, niin me täällä pikkasen pystytään tämän lähdön kohdalla joustamaan. Eli en pysty sanomaan tarkkaa määrää, mutta pyritään, että jos joku haluaa yksin matkaan lähteä, niin toki hänelle pyritään sitten se oma hytti järjestämään. Ja aika paljonhan meillä on sellaisiakin matkailijoita, jotka syystä tai toisesta ei välttämättä halua, vaikka on matkakumppani, niin jakaa sitä hyttiä. Tämä on erinomainen huomio, ja kaikissa näissä asioissa niin kannattaa matalalla kynnyksellä kääntyä tuonne Kristiinan asiakaspalveluun, koska heiltä saa aivan timanttista asiakaspalvelua näissä asioissa, ja ehdottomasti aina kysymykset ratkeaa kyllä, eli joko sähköpostitse tuonne info@kristina.fi tai sitten ihan puhelimitse maanantai-perjantai kello 10-16 välisenä aikana voi sitten soittaa ja saada oikein mainiota ja hyvää palvelua. Tästä olen kuullut paljon hyvää palautetta, kuten Kristiinan matkoistakin. Ja asiakaspalvelu on meille tärkeää myöskin senioreille, että sieltä on mahdollisuus sitten matkakumppanin saada kiinni. Totta kai sähköpostin kautta, mutta myöskin puhelimitse. Mutta näin hyvineen, jollei lisää kysymyksiä nyt ole, niin tästä webinaarista tulee tallenne. Se tulee tässä viimeistään huomenna tuonne esille Senioriliiton sivuille ja myöskin YouTube-tilin puolelle. Ja tosiaan jäsenviestiä tulee sitten senioreille huomenna, jossa lisää tästä matkasta on ja kummastakin matkasta. Mutta onko sulla vielä tähän loppuun jotain terveisiä senioreille?
No ei muuta kuin kaikki matkaan. Nyt on se hetki, kun varataan kevään ja kesän matkat ja toivottavasti teillä riittää intoa lähteä mukaan näille aika huikeasti suunnitelluille ja niin kuin kesää lupaaville matkoille. Ja lämmin kiitos siitä, että sain tulla tänne kertomaan teille vähän tarkemmin näistä matkoista. Toivotaan, että saadaan jatkossakin järjestettyä tämmöisiä webinaareja. Ehdottomasti näistä on saatu sen verran hyvää palautetta, että webinaareja tulee myöskin lisää tässä lähitulevaisuudessa ja niistä sitten viestitään Senioriliiton kanavissa ja jäsensähköposteissa. Mutta nyt omasta puolestani ja Senioriliiton puolesta kiitän sinua Birte ja Kristiina Kruisasia tästä infohetkestä ja myöskin kaikkia linjoilla olleita. Teitä olikin siellä parhaimmillaan reippaasti siellä lähemmäksi 30 henkeä linjoilla, mutta lisää katseluita tulee. Seniorit tykkää rauhassa katsoa sitten iltasella myöskin näitä meidän tallenteita runsain mitoin. Mutta kiitoksia kaikille ja toivotan teille oikein hyvää päivänjatkoa ja ollaan kuulemisissa ja